Tämän tiistain kysymys on, mitä verovähennyksiä voi tehdä, jos vuokra on alihintainen? Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. veroilmoituksen tekemis ja jättämisaika lähestyy ja näitä vuokranantajien kysymyksiä verotukseen ja veroilmoituksen tekemiseen ja verovähennyksiin liittyen tulee taas normaalia enemmän tähän aikaan vuodesta. Tähän vuokranantajan oikeuteen tehdä vähennyksiä näistä vuokratuloista liittyy oleellisesti se, että sitä vuokraustoimintaa harjoitetaan tulohankkimistarkoituksessa, eli sitä asuntoa vuokrataan käyvällä vuokralla. Ennen kuin lähdetään pureutumaan tähän asiaan yhtään syvällisemmin, niin vuorossa on 52. tiistai-video, eli yksivuotis syntymäpäivät Ostan asuntoja YouTube-kanavalla. Yli 30 000 videoiden katselukertaa, ja tällä hetkellä 5000 katselukertaa tulee lisää alle kuukauden mittaisessa ajanjaksossa. Eli kiitos, kiitos suuresti kaikille videoita mukana olleille, videoita katsomassa mukana olleille, tykänneille, jakaneille ja kommenttikenttään viestejä jättäneille. Toivottavasti seuraavasta 52 viikon jaksosta tulee vähintäänkin yhtä hyvin onnistunut. Tämän syntymäpäivän jakson tarjoaa ostan asuntoja-sponsori IF. Tiesitkö, että asuntoasi voi kohdata vahinko, jota vuokralaisen tai taloyhtiön vakuutus ei korvaa? Vuokralaisen oma kotivakuutus voi päättyä tietämättäsi, sillä sen voimassaoloa on vaikea vahtia. IFin vuokranantajan vakuutuksella varmistat, että sijoitusasuntosi on aina turvattu. Voit laskea hinnan helposti IFin verkkokaupassa osoitteessa if.fi kautta vuokranantaja. No, mikä se semmoinen käypävuokra itse asiassa on? Siihen ei ole olemassa mitään tieteellistä määritelmää, vaan yleisesti sanotaan, että se käypävuokra on sellainen, mitä sillä paikallisella vuokramarkkinalla vastaavasta vuokrakodista peritään vuokraa. Jos mitään muuta selvitystä, huom, jos mitään muuta selvitystä ei tästä käyvästä vuokratasosta ole, niin silloin se vuokra voidaan määritellä käyttämällä asuntoedun verotusarvoa, eli luontaisetuarvoa. Eli jos nyt käytännössä tuntuu epäilys siitä, että verottaja voisi tulla kyselemään, että Oma vuokra-asunto, joka on ehkä hyvinkin halvalla pistetty vuokralle, että sen vuokra ei olisi käypä, niin silloin kannattaa etukäteen varmuuden vuoksi perust koota perusteluja verottajan mahdollisia kyselyitä varten, että miten se vuokrataso on määritelty. Eli jos löytyy samasta talosta tai samalta alueelta vastaavan tyyppisiä vuokra-asuntoja, niin silloin niistä kuvakaappaus tai jonkinmoinen tieto ylös, että tällä vuokratasolla tästä taloyhtiöstä tai tältä alueelta on vastaavanlaisia asuntoja vuokrattu aikaisemmin. Tällainen tilanne voi esimerkiksi syntyä jossain muuttotappioalueella tai matalan vuokrakysynnän vuoden aikana, jos jossain taloyhtiössä sattuu samaan aikaisesti olemaan useampi peruskuntoinen asunto ilman vuokralaista ja sitten vuokranantajat yrittää keskenään kilpailla saada sinne asuntoon vuokralaisen tiputtamalla sitä vuokraa. Eli jos tällaisessa tilanteessa itse on, että tuntuu tai tietää, että se ei ole tietoisesti vuokrannut sitä asuntoa alle käyvän markkinahinnan, mutta epäilee, että verottaja voisi sellaiseen tarttua, niin silloin kannattaa koota tätä todistusnäyttöaineistoa varmuuden vuoksi sinne omaan vuokrauskansioon. Jos sitten tätä asuntoedun verotusarvon laskentaa pitää käyttää hyväkseen osoittaakseen, että asunto on vuokrattu käyvällä vuokralla, niin siihen löytyy perusteelliset ohjeet verottajan sivuilta. No sitten tilanne, jos sitä vuokraa on ihan tietoisesti peritty vähemmän kuin käypä vuokra markkinoilla on, eli on vuokrattu sitä asuntoa perheenjäsenelle tai vaikka sukulaiselle, niin silloin näitä kaikkia siihen vuokraukseen kohdistuvia kuluja niin ei voi vähentää niistä vuokratuloista verotuksessa. Eli silloin, jos tätä asuntoa vuokrataan selvästi alle käyvän markkinavuokran, niin silloin kuluja saa vähentää vain sen verran, kun sitä vuokratuloa on tullut. Eli Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että vuokraustoiminnan tappiota ei voi syntyä verotuksessa. Toinen asia, mikä tässä tietoisesti alle käyvän vuokran vuokrauksessa tulee, niin tähän asuntoon liittyvän lainan korkoja ja sen lainan järjestelykuluja ja kuukausittaisia velotusmaksuja, niin niitä ei saa vähentää siitä vuokratulosta ollenkaan. Vielä tärkeämpi asia on ymmärtää ja tietää, että mikäli sen vuokra-asunnon hankkimiseen on otettu lainaa, niin mikäli sitä asuntoa vuokrataan alle käyvän markkinahinnan eli ei tulohankkimistarkoituksissa, niin silloin näitä lainan korkoja, järjestelypalkkioita ja kuukausivelotusmaksuja ei saa vähentää ollenkaan siitä vuokratulosta. Eli jos Esimerkin mukaisesti käypä markkina olisi vaikka 400 euroa vastike olisi 100 euroa ja sitä asuntoa vuokrataan perheenjäsenelle 200 eurolla. Ja jos siihen kohdistuu niitä korkoja ja 100 euron verran, niin siitä 200 eurosta saa vähentää sen 100 euron vastikkeen, mutta ei niitä 100 euron korkoja ollenkaan. Eli silloin siitä asunnosta tulee vielä veroja maksettavaksi, vaikka vuokra olisi puolet käyvästä markkinavuokrasta. Näitä vuosikorjauskuluja saa vähentää alle käyvän markkinavuokran vuokratusta asuntoista, asunnoista sillä ensimmäisellä periaatteella, eli siihen asti, kun sitä vuokratuloa on, niin siihen asti voi kuluja vähentää. Vuokraustoiminnan tappiota ei saa syntyä. Eli jos käy sillä tavalla, että on tätä alle markkinahintaista asuntoa vuokrannut jollekin tuttavalle ja tuttava päättää pistää sen asunnon täysremonttiin ja sinne tulee 10 tonnin remonttia, vuokraa on maksettu 200 euroa kuukaudessa, niin sillä vuodella niitä vuokratuloja on. 2400 euroa ja silloin vuokranantajalle jää siitä remontista melkein se koko remontin kustannus ihan omasta pussista maksettavaksi. Eli ei saa vähentää niistä vuokratuloista. Jos siihen asuntoon asennetaan vaikka parvekelasit, joka on perusparannusmeno, niin sitä ei voi siitä vuokratulosta ollenkaan vähentää, vaan se lisätään sinne asunnon hankintahintaan ja se verovähennyshyöty mahdollisesti tulee sitten siinä hetkellä, kun se asunto myydään. Silloinkin nämä menot voi vain huomioida, mikäli siitä asunnon myynnistä syntyy luovutusvoitto. Eli mikäli päättää vuokrata sijoitusasuntoonsa selvästi alle käyvän markkinavuokran, niin silloin on tärkeää ymmärtää, että näitä mahdollisia kustannuksia ei välttämättä saa koskaan vähennettyä verotuksessa, mikäli tällaisia, varsinkin tällaisia remonttitapauksia tai ongelmatapauksia sattuu osumaan siihen kohdalle. Yksi vuotis synttäri onnitteluja ja muita kommentteja ja uusia kysymyksiä seuraaville tuleville tiistaille voi laittaa kommenttikenttään. Viikon päästä jatketaan. Morjesta. Hei. Pistä ostat asuntoi ja pistecom.